No Sini Sabotage on tietysti minä, mutta mun mielestä niin Sabotage voi periaatteessa olla ihan kuka vaan. Jotenkin se koko imago tai se semmoinen niin perustuu vaan semmoiselle itsevarmuudelle ja se, että sä ylistät kaikkea naisellisuutta ja tavallaan semmoista girl poweria. Niin mun mielestä pääasiallisesti sabotanismi on sitä. Mut Sini Sabotage on kyllä, se on ihan meikäläinen. No se on ehkä just se, että kun mä astun lavalle ja kun mä astun siihen tietynlaiseen, että Sini Sabotage on vähän semmoinen hahmo, jota ei niinkään voi satuttaa. Mut sit taas Sini-Maria Makkonen on se, joka kyllä sit osaa ottaa itteensä ja tavallaan ehkä sit siellä on ne kaikki inhimillisyyden eri muodot on tavallaan sit Sini-Maria Makkosessa, mut Sini Sabotage on semmoinen voittamaton hahmo, jota ei vaan pysäytä mikään. Paljon on sattunut kaikenlaista, jonka myötä musta on tullut sellainen kuin mä oon, mutta mä oon aina sanonut kaikille, että pitää vaan uskoa itteensä ja luottaa siihen, että sä itse tiedät kuka sä oot. Ja jotenkin niiden oivalluksien kautta on sit tavallaan se ujouskin lähtenyt. Ja jotenkin se, että sä myönnät itsellesi sen, että sä oot jotain ja sä et oo jotain ja oot sinut niiden asioiden kanssa. Et ehkä oikeastaan se sellainen ujous ja sellainen johtuu ehkä enemmän siitä, että mä en vaan luottanut oikein itteeni, että on ihan ok olla mä. Mä muistan, että joskus varmaan ehkä 16-17-vuotiaana mä tutustuin just kundeihin, jotka just halusi tehdä räppiä ja sitten totta kai kun mä olin aina halunnut laulaa ja lauloin koko ajan, niin sitten joku niistä varmaan pyysi mua tekemään kertsin tai jotain ja sitten siinä kun mä aloin laulaa niitä kertsejä, niin mä rupesin innostumaan siitä hip-hopista ja hip-hop-kulttuurista, just siitä itsevarmuudesta, mikä se on, että se perustuu siihen, että hip-hop perustuu siihen, että sulla on tai että sä voit sanoa just sen, miltä susta tuntuu. Ja samaan aikaan niiden aiheiden kanssa voi pitää hauskaa, että se ei ole mitään vakavaa. Ja sitten oikeastaan kun mä muutin Kokkolaan, kun mä olin 18 kesänä ja mä tutustuin just Soloseen ja Alamaahan ja niillä oli niin nextin levelillä se keissi jo silloin ja ne oli niin nälkäisiä, niin se tarttui jotenkin ihan sikahyvin muuhun ja sit en mä ois voinut parempia sellaisia opettajia tai semmosia, että mä oon tosi onnellinen ja kiitollinen, että mä oon tutustunut niihin siihen aikaan, koska en mä välttämättä tekisi sitä hommaa, jos mä en ois aikanaan niiden karvunut pyöriin. Mun selloo hukas, niin muistiks mä kertoin, et sun kelloo hukas. Nää mimit on kun 09, mut se meni mult ohi, kun mä olin niin hyvis. Oot sä pahis vai hyvis vai pahois vai hyvis? Sun pitää pätä, oot sä akanois vai jyvis? Oliks tää sun omas peitetty? Tällais tulee ku on mones sopas keitetty. Sitten toivoit, että ois uni vaan, koska kaikkihan me ollaan prinsessoi, mut meikäs tuli vaan. Kuningatar, vaik joskus se tuntuu vaan huvittavan. Tehdä mitä halutaan luvittavan, sillä parhaalla kohti tulittavan. Mä oon kuningatar, vaik joskus se tuntuu vaan huvittavan. Tehdä mitä halutaan luvittavan, sillä parhaalla kohti tulittavan. No kun se on ollut aina vähän semmonen kaksipiippunen juttu, että onks naisena vaikeampaa vai eikö naisena ole vaikeampaa tällä alalla. Et oikeastaan silloin kun mä tulin tälle alalle, niin mut otettiin tosi lämpimästi vastaan ja jotenkin musta oli ihanaa, että kaikki noi kundit oli niin innoissaan siitä, että täällä on joku mimmi, joka haluaa sylkeä tuolla minkä kerkee ja sit jotenkin että musta tuntuu, että mun oli paljon helpompi aloittaa se homma, koska mä sain sitä huomioon heti niin paljon. Mut sit taas samaan aikaan kyllä sitä joutuu todistelemaan aika paljon, että
mä oon oikeesti tällainen ja mä oikeesti haluan tehdä tätä ja tää oikeesti tulee mun kynästä ja nää on oikeesti mun ajatuksia ja niinku jotenkin, et kyllä sit tietyllä tavalla totta kai aina on sellaista aliarvioimista. Mut sit se on taas semmonen, mikä vaan nostaa sitä mun nälkää ja saa sitä mun näytön halua vielä niinku suuremmaksi. Että mä voin, että mulle tulee sellaisista kommenteista vaan semmoinen olo, että nyt mä niinku teen vielä tämän niinku tuplasti isommin, vaan että mä voin näyttää teille. Voi, Charity Metalli-bändi on kyllä sellainen oma aiheosionsa meikäläisen elämässä, että... Mut sille kävi oikeastaan niin, tai se miten se lähti, niin oli se, että mä just kuuntelin, mä olin ihan älytön Guano Apes-fani, jopa mun niinku Marsun nimi oli Sandra, joka oli se laulaja, ja mä olin niinku, se miten niinku, ehkä teinit fanitti just jotain poppibändejä, niin mä fanitin niinku just metallia ja rockia, ja Guano Apes on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, ja totta kai kaikki Slipknotit ja System of a Downit ja Kitty oli mun mielestä ihan loistava bändi. Se oli sellainen, ne veti niinku tosi sellaista hävytöntä metallia mimmibändi kanssa ja siinä oli niinku rumpali, jolla oli niin pehmeä tuplabasso, että ne jotenkin kaikki sai musta sellaiseen, niinku, että mä haluun tyttöbändi ja sit mä olin vaan niinku ylipuhuin mun frendit, tiiätsä, että nyt me perustetaan tää bändi ja siis mähän opettelin niinku silleen okosti soittamaan kaikkia soittimia, jotta mä voin opettaa niinku mun frendeille, että miten niitä soitetaan ja sit mä tein ite ne biisit ja just niinku kimpassa sit sumplittiin ne kasaan ja se oli tosi hauskaa aikaa ja tosi sellaista opettavaista aikaa myös ja eihän me oikeastaan keretty kuin varmaan pari keikkaa heittää. Ja se oli oikeastaan semmoista vähän niinku, se oli niinku treenausta oikeastaan. Mä ymmärrän sen, että tietyt asiat on niinku hyväkin tuoda julki. Ja jotenkin just on seurusteluja tommoseen, kun tavallaan seurusteli niin sanotusti julkisesti, niin sit just se, että sit siinä kohtaa kun mäkin erosin, niin eihän mä ois halunnut kellekään sanoa, että mä oon nyt eronnut, koska se ei mun mielestä kuulu kenellekään. Se on ainoastaan mun ja niin kuin mun eksen välinen asia. Mut sit samaan aikaan, että jos mä eroon ja sit jos mä oonkin tuolla niin sanotusti sinkkuna liikenteessä, mutta sit kaikki luulee, että mä seurustelen, niin sit saada tosi näästin kuvan. Niin kuin sit, että mä en saa tavallaan sit elää kuitenkaan elämääni niin kuin mä haluan, koska ihmiset on tietyssä ajatusmaailmassa niin kuin sitä kohtaa, että missä tilanteessa tai millainen elämäntilanne mulla niin kuin on. Niin sit ne on tietyllä tapaa tosi kovassa ristiriidassa ja ne on sellaisia, minkä ehkä mäkin jossain määrin painin vieläkin, mutta kyllähän mustakin on kiva tietää, että artistit, mistä mä dikkaan, niin tavallaan kyllähän mäkin haluan tietää, että mitä niille oikeasti kuuluu. Niin kyllä mä ymmärrän sen, että mun yksityiselämäkin tietyllä tavalla tai tiettyyn pisteeseen asti on niin sanotusti julkista tietoa. Mut sit sun pitää vaan itse opetella ne rajat, että missä mennään niinku yli. Ja kyllä mä oon yrittänyt pitää niistä kiinni, mut kyllähän sit taas toi varsinkin keltainen lehdistö ja tommonen osaa kyllä vääristää ja osaa kaivaa niinku sieltä susta niinku niitä juttuja. No sehän mä oon aikaisemminkin jo sanonut, että enää mä en todellakaan mene mihinkään nettiin itsestäni mitään lukemaan ja mä uskon, että se pätee aika moneen artistiin, koska se on nyt vaan semmonen asia, että joku sä ajattelet sitä, että millaisessa mielentilassa sun pitäisi itse olla, että sä menisit julkisesti nöyryttämään jotain, vaikka just johonkin nettiin, niin miksi sä antaisit yhtään, tai jotenkin ajatuksena se, että minkälainen, niinku, mikä sais mut menemään niinku nettiin, tiedätkö, raivoamaan, vitsi toi muija on perseestä, niin jos sillä ajatuksella mun mielestä niinku, mä en edes halua antaa sitä niinku, aikaa niille millään tavalla. Ja sit loppupeleissä päin naamaahan hyvin harvoin kukaan tulee sanoa mitään negatiivista, että se päin naamaa tulee vaan sitä selkää taputtelua.
Ja sellaiset, että totta kai, että sit jos tulee kritiikkiä, niin se on kyllä sit perusteltua kritiikkiä, mikä on mun mielestä erittäin tervetullut. Mä tosi mielelläni keskustelen ihmisten kanssa, jos niillä on niinku epäselvyyksiä tai just jo tullut tietynlaisia ennakkoluuloja tai väärinkäsityksiä, niin mielellähän mä niiden kanssa keskustelen. Ei siinä mitään, mutta se, että länkytetään jossain anonyyminä jossain netissä, niin sitä kautta ei valitettavasti muuhun saa yhteyttä. Esimerkiksi yläasteelle mennessä, kun oli semmoinen tosi vahva itsensäetsimiskausi menossa ja kyllä silloin niin kuin näihin metalliaikoihin niin meikäläinenkin näytti kuitenkin aika hurjalta. Mut se on tavallaan musta ihana ajatella se silleen, että vaikka niin kuin mä jouduin koko ajan altistumaan semmoiselle niin kuin tuijottelulle ja ehkä jollain tavalla vähän semmoinen sormenosoittelulle, niin se ei muuttanut mua millään tavalla ihmisenä. Mä olin edelleen ne samat niin kuin, tiedätkö, niittivyöt ja niin kuin musta tukka pystyssä ja tiedätkö, tällä tavalla, että se ei niin kuin, mä en antanut sen muuttaa mua ihmisenä se, että se varsinkin sen ikäisenä, jos sä näytät erilaiselta kuin mitä muut näyttää, niin sä oikeasti kyllä saat tuntea sen niin kuin luissas. Niin sit mä huomaan, että nyt sit niin kuin tänä päivänä, niin sitä hyvin helposti sä sekoitat sen niin kuin, että kun ihmiset tuolla, just kun on ollut varsinkin kun on ollut telkkarissa, niin sulla on tutun näköinen naama ja ihmiset, kun ne huomaa sut, niin ne tuijottaa sua ja ne saattaa kuiskata sun niiden ystävälle, että kato kuka tossa menee. Ja eikä siinä ole niinku mitään pahaa, mutta se, että kun sä oot tottunut siihen, että ihmiset niinku supisee negatiiviseen sävyyn, niin se muistuttaa sua tavallaan niistä ajoista. Niin mulle on ehkä enemmänkin se huomio kääntyi mulle ehkä vähän semmoiseksi niinku, että mä otin sen vähän negatiivisena, vaikkei se ollut sitä. Ja se muistutti mua niinku negatiivisista asioista, vaikkei siinä ollut mitään negatiivista. Ja mä huomasin sen, että kyllä se niinku tommosissa julkisissa matkusteluja ja tommonen loppuu aika nopeasti siinä kohtaa, kun se pärstä alkoi olemaan siellä dösäpysäkkien niinku seinässä. Mä huomaan, että mulle on niinku muoti ja pukeutuminen ja tämmöinen koko ajan niinku kirinyt musan kanssa niinku yhteen. Et jotenkin ennen mä olin vaan niinku ihan laput silmillä niinku musiikki, mut sit kun mä opin ammentaa sen intohimon samalla tavalla muotiin ja pukeutumiseen ja varsinkin niinku kaikkeen kuvataiteeseen ja mä rakastan valokuvia ja se, että mä pidän, että ihminen on tavallaan niinku vaan semmonen tyhjä kanvas ja jotenkin se, miten sä pukeudut ja miten sä kannat itsesi on kuitenkin niinku, sä näytät sillä tavalla ihmisille, että kuka sä oikein oot. Niin kyllä mä sanoisin, että jos mä en tekisi musiikkia, niin kyllä mä olisin ehdottomasti jollain tavalla muodin kanssa tekemisissä tai vaatetukseen. Ja kuka tietää, ehkä mä joskus onkin. Mut tekee surulliseksi se, jos mut ymmärretään väärin ja varsinkin silloin, jos mut halutaan ymmärtää väärin. Ja jotenkin mut tekee surulliseksi semmonen kyynisyys ja skeptisyys ja kateus. Mut nekin on semmosia oikeastaan, että sä pystyt aika paljon niinku kyllä vaikuttaa itse siihen, että kuinka paljon, tai onneksi sä pystyt vaikuttaa itse siihen, että kuinka paljon sä annat sellaisia asioiden tulla sun elämään tai vaikuttaa siihen. Mut tekee onnelliseksi nauru ja mut tekee onnelliseksi muut ihmiset. Mut tekee onnelliseksi musiikki. Mut tekee onnelliseksi niinku mulle hyvät asiat elämässä. Ja niinku se, että mä saan nauttia mun läheisten seurasta ja mä saan jorailla yksikseni täällä himassa ja niinku jotenkin
ja semmoisesta haaveilusta ja niinku, ehkä haaveilu on vähän väärä sana, se on ehkä enemmänkin semmoista se, että kun sä haaveilet tarpeeksi ja mäkin on semmonen, että kun mä alan haaveilemaan, niin mä näen sen niin selkeästi päässäni, että se useasti vaan just niistä syistä toteutuukin, koska se on jo mun päässä totta siinä kohtaa, kun kukaan muu ei vielä tiedä siitä. Niin ne hetket on mulle tosi arvokkaita ja ne tekee mut ihan äärettömän onnelliseksi oikeastaan aina.